varmaan kaikille se olisi Heketessä. Tänään pelataan Eaglen kanssa, en mä tiedä mikä sen YouTube-kanavan nimi on. Build Battle Teamia. Tässä on Bat, en pitäisi tehdä lepakko. Mut tehdäänkö me sen mustasta villasta ja jotain? Ja ruskeeta olisiko? En mä tiedä. Ehkä ruskea. Kyllä se on Ruskea ja musta. Tee se siihen jotain randomia, niin mä vähän niinku voin auttaa. Tehdään siihen niinku... Vähän niinku, taas niinku joku siipi. Mitä hemmettiä mä teen? En tiedä. Taas joku siipi. Mitäs tää nyt tuo? Anna sek. Sitä on Cobblestone. Koska nyt ihan sokea taas. Cobblestone. Tossa. Tässä on vaikka eka siipi ja sitten 1, 2, 3. Niin sun pitää laittaa. Laita kohta sitten toi lattia vaikka Cobblestoneista. Joo. Äänes varmaan nyt laitettiin nyt ihan. Kyllä mä se varmaan. Eiks tää kannattaisi olla niinku ilmassa? Jos otetaan tää alinkerros pois ja sit laitetaan niinku siihen. No voihan se olla maski. No joo. En mä tiedä. Vaikka näin. Venäas. Laittaa tälleen. Oho. Ei kun venannut. Kato. Tästä ei tuu mitään. Onko se nyt? Ei. No on se vähän parempi. Tästä ei. Mä en ymmärrä. No joo. Jos me tehdään näin. Ei se oo vielä. Ei vitsi. Tee se jotain muuta, mä nyt yritän säätää. Ehkä se on nyt symmetri. On 4 minuuttia aikaa. Joo. Laitaas mä tää... Joo. Varmaan. Täydetään tätä nopeasti. Tässä nyt oot ajatella. Tää en mä itekään oikein tiedä. Täällä se mä ajattelin jonkun tehdä tänne vähän linnut. Mä teen vaikka pääntä. Kumpi näistä on pää? Tee nyt jonkunlainen. Nyt sinä äänet on kovat. Mulla on taas aika hiljaa, mä en edes kuule tätä ääntä tässä minessä. Mitä mä teen? Tää on vähän laiha sitten. Ja se on. Tää on 2 kerroksinen. Mä en edes tiedä oikeesti minkä näköinen on lepakko. No Piskas. Täällä on lepakko, mä en tiedä yhtään. Ootas. mä laitan nyt Cobblestoneiksi. Mikä se oli näistä? Onks tää Block Floor? Joo. Miten mä saan sen Laitat vaan sieltä, tiedätkö, Invistysen. Sellaisesta. Yhden Cobble. Mikäs toi on? Onko taas tuolla vaan? Laitan niinku väärinpäin. On Cobblestone. Tälleen. Siis mitä mun pitää laittaa? Ootas. Block Floor. Täällä on semmonen siisti. Tälleen joo. Mä en nyt oikein älynyt tätä. Ei vitsi. Mistä mä saan jotain? Blue. Oota. Sinisen. Ehkä toisinpäin. Näyttää tältä Ender Dragonin poikaselta. No. Joo. Oikeesti ehkä vähän näyttää.
Se lentää. Ois vaan pitänyt laittaa tähän tämmönen mobia olla sen. Tää on bad. Hei muuta. Miten mä saan suun sille? Annetaan... Mitä sitten? Otitko se vahinko? Miten mä näen sen? Ja tee nyt se vartalo äkkiä. Tai semmonen. Vaikka tommonen... Onkohan sillä häntää edes? On sillä jonkunnäköinen varmaan. Luulis. Tässä se... Mä teen Tee tän jonkun semmonen seläntely. Paljon meillä on aikaa? Minuutti. Jes. Oho! Venäs hetki. Dogi. Mikäs toi niinku? Ehkä toi näyttää lepakolta. Pieninen eläinhäiriö. Sitten mä saan rusken. Rovne. Näyttää lentävältä kissalta. Ai niin, mitä sä laitoit lepakoon tässä? Artikles. Vaikka tuollaista. Mä rikkoisin kyltisin. Miks tää ei toimi? Tää ei toimi. Angry Villager Effect. Mä vaan laitoin tänne Ei semmoista. toimi. Mitä mä laitoin? Mä en edes näe niitä, mutta on joku random asia. Varmaan parkkikeikkoa. Ei vitsi. Mikäs tää on? On tää nyt ihan puuppi. Tää on muuten hieno. Tää on niinku Batman. Tää on puuppi. Ei väs. Okei. Tää nyt ihan ok. Oli se äskenenkin ihan ok. Mikä tää on? Tääkin on koitettu. Tää nyt ihan ok. Batmanin mutta... Ei väs, tää on kyllä... Tää on kesken niitä sen tehdä. On se supercool. Mikä toi? Ai siinä on joku toinenkin juttu. Itse mä en ehtinyt katsoa. No tää... Tää on niinku lepakkaluola. Anna puu. Aika puupi. Toi onko joku käsipaino tai joku vastaan? Aika puuppi. On niinku käsipaino, jolla on jalat. Tää on ihan hauska. Ihan ok. Eikä sinun kädessä. Mä otan kyydin. No on tää ihan kyllä. Ainakin lepokaita on paljon. Mikä sä oot? Solvina on niinku joku lepakka. On se nyt aika puupi. Laitan super. Ei täs... tää on hieno, tää on hieno. Tää on oikeesti hieno. Jee, voitettiin. Nice. Ai vitsi nu. Please, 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 please. Ei. Äänet oli hiukan kovalla. No niin, ihan hyvä ekaksi jaksoks Minecrafti. Minecraft jaksoksi. Kiitos, että katsoit, jos edes katsoit. Jaksos kaikki edes katsoa loppuun, en mä usko. Ihan sama. Mutta se olisi tältä erää.